mä saan lykkäys. Varuppo! Suojaan yli! Hyvä! Tiedä. Se kun kulmaa! Iso se kun menee! Liikettä TPV! Thank you.
Liikettä TPV-liikettä! Liikettä! Thank you.
pankki taas, Matias. Oikee pankki. Thank you.
Mä se puu! Mistä on se määrä? Ja Matias! Liikettä TPV! Liikettä, liikettä! Oliver! Liikettä TPV!
Mä roppaa! Jalla vaan! Äkkö Matias pallo! Liikettä TPV! Varttu! Thank you.
Lopta! Liikettä TPV! Kuittamaan oma juttu.